Kai me yrittää itse tästä mapista. Mapista laskee etäisyyttä. Joo niin joo. Ui vittu täällä tökkii. Mitä jätkä varpas mäkä ette? Joo siis sä varppailit mun eteen. Mä menen portata pikki nyt ylös. Vittua, kuka tässä istuu? Se et oo sinä. Missä? Ammu se hiilaasi. Mitä mä oon tässä portas? Ai tuossa. Ammuinko mä sua jalkaa just? Lentokentällä kutsu. Sinä... Mitä vittu? Aamu... Jalata on saanut vittu, tämän. Vittu, mä ammuin sinua jalan. Siellä oli portas joku tyyppi. Niin. Siellä oli portasa tyyppi, mä tapoin sen. Tappotko? Tapoin. Aaaa. Siinä makaalla tossa noin. Ai ammu sitä haalikalla kaksi kertaa. No, nyt mä sain pisteet. Mutta kun sä varppailit sillä tavalla, että se oli... Ei joku juokse täällä. Pihalla. Noota, ampumäkät. Mitä vittua tuo servu tekee? Niin. Äijä tuli ette... Tähkö sulla, pam. Niin. Siellä on alhaalla tyyppi. Pantti. Mä ammuin sitä päähän. Ai sä saat... Mä ammuin sitä taas päähän. Se vaan varppailee. Ai vittu tota servua. Mä servulla kiittaa. Mut nyt mä kuolin. Niin. Tätä mä sanoin teille, että mullekin kävi mitä just ihan samalla aina siellä. Vielä kun ne kahtoo stream-snaippia, kun ne veittää kun... No. Yksi tyyppi stream-snaippia. Joo. Siis tää on ihan älytön nyt tää serveri. Mitä vittua tänä tapahtuu?